No niin, aloitetaan. Eli tältä näyttää, kun tullaan meille sisälle. Tässä on tällainen ihan pieni aula. Tuossa vasemmalla on naulakot. Tuolta mentäis makkariin. Siellä on Nemo. Todella innokkaana nukkumassa. Hei! Hei! Sitten tässä oikealla puolella on meidän peilikaapit. Eli tuolla me säilytään takkia ja kenkiä ja huivia ja yömmäs. Ja tuolla on siivouskaappi. Sitten täältä kun kääntyy, niin siinä on ensin Nemon ruoka-astia. Ja sitten avautuu tää meidän olkkari plus keittiö. Meillä on tällainen musta divaanisohva, joka me ostettiin vähän ennen joulua. Sekä siinä on marmoripöytä, mistä mä oonkin blogissa höpötellyt. Ja koska mä rakastan koristetyynyjä, niin niitä löytyy sohvalta muutama. Eli täällä on ensimmäisenä tällainen harmaata neulosta oleva. Sitten on tällaiset mustavalkoiset, joista mä itse asiassa tein pari päivää sitten reklamaation. Eli mä pesin nämä ja pesun jälkeen ne muuttui tällaisiksi harmaiksi. Se musta sävy hävisi kokonaan näistä reunoista. Nämä on tosiaan maksanut 40 kappale, joten oli ihan syytäkin reklamoida, mutta onneksi tulee uudet. Sitten on tällainen samettinen puuterin pinkki, marjapuuron pinkki, mikä tämä nyt on. Tää on aivan ihana. Ja nuo kaksi samaa. Kodin uusin hankinta on olohuoneen kattovalaisin. Se mun mielestä on aivan ihana, yksinkertainen, mutta silti niin näyttävä. Ja kultainen väri. Ihan huippu. Kattokaa nyt sitä. Ja olohuoneesta aukeaa näkymä meidän keittiöön. Eli nämä on tällaista yhtenäistä tilaa, mikä on mun mielestä vaan hyvä juttu. Meiltä tosiaan löytyy pyöreä ruokapöytä ja se on ollut oikeasti ihan huippuostos. Mä en edes osaisi kuvitella enää tähän tilaan mitenkään 4 tai suorakulmaista pöytää. Ja tuolla on jääkaappi, kahvinkeitin ja nämä kaikki perusjutut. Niin, sinä siellä kattelet. Niin. Eli etuove ja vastapäätä on meidän kylppäri plus sauna. Eli tällaista. Sitten päästään makkariin, joka on ehkä mun henkilökohtainen suosikki. Täällä on kaikista eniten väriä. Ja mun mielestä täällä on jotenkin ihana harmoninen tunnelma.
jos tiedätte mitä mä tarkoitan. Tuolta löytyy meidän yöpöytä, sitten tämä meidän sänky ja tämä on tosiaan Pellus-merkkinen. Me ostettiin tämä viime vuoden puolella ja nyt sitten vihdoin helmikuussa saatiin tänne meille. Siellä on Joka tytön unelma, peli meikkauspiste. Yleensä tämä toimii myös mun työpisteenä, eli tässä on mun tietokone ja yleensä tässä on vielä myös kasakameroita, mutta nyt mä oon vähän siivonnut. Ja tämä on tosiaan tässä vähän väliaikaisesti, eli tähän on oikeasti tulossa sellainen valkokultainen marmorilamppu, jonka mä oon jo tilannut, mutta se ei ole vielä tullut. Ja täällä vähän vilttejä ja sitten on Nemo-lelut. Ja sänkyä vastapäinen seinä on täynnä pelkästänsä vaatekaappeja. Eli tosiaan Tatulla on käytössä vaan tuolta tuo yksi kulmakaappi ja nämä kaikki loput on mulla. Eli täältä löytyy vähän laukkuja, aurinkolaseja. Sitten täällä on huulimeikkejä, huulirasvoja, tuolla on kynsilakkoja, alusvaatteita ja sukkia, urheiluvaatteita ja vielä yövaatteita. Tykkääkö sä Nemo meidän kodista? Tykkääkö? Viihdytkö sä täällä? Mitä mieltä sä oot tästä? Tuota mieltä. Onko kiva? On, sänky on ainakin kiva, eikö? Kiitos kun katsoitte tämän videon ja me toivotetaan Nemon kanssa kivaa päivää.